No niin, morjesta taas. Nyt kuormaajan teko tässä vähän edistyy hitaasti. Nyt kun on tuo sorvi saatu, niin pitää se ruveta sille vähän. Eli tässä nyt on holokkia vähän tekkelle. Eli tämmöistä lekantatiossa hydrauliikassa käytetty putke 50x40. Sitä tuossa pikkusen otin sisältä pois ja oikasin päät tuossa sorvissa. Ja sitten on tässä 40 millistä vedetty akseli. Se on semmonen aika mukava nyt tuohon tuo. Ja tässä on nyt kun tämähän on 50 reikä tämä teräsharjalla tuossa puhistin vaan niin se pitäisi niinku siihen mennä, mutta se on sen verran pienet välykset, että ei se niin vaan sinne mene. Ja tässä on ideana tällä hetkellä tämä alapää sen takia, kun tässä oli tämä ratkema. Tämä jotenkin vähän niin kuin näyttää, että ne ei välttämättä ole linjassa nuo. Niin että saisi nyt tänne nämä holkit molempiin päihin. Ja sitten tuo 40 tanko niin on sen verran pitkä, että se yltää niin kuin tähän välille. Voisi sillä niin kuin varmistaa, että onko se niin kuin suora. Oikea tapahan se olisi varmasti aarporalla vetäistä ne, mutta jos sen saisi tuosta nyt tehtyä tuolla sen verran tarkaksi, että se riittäisi, niin olisi hyvää. Tässä nyt en ihan vielä, nehän voisi tempasta tänne voimalla ja käyttää näitä niin kuin holkkeina. Mutta kun tuossa on tässä väliä, varsinkin tällä puolella, niin 40 millin tappio on tosi väliä tuohon. Tässä olisi yksi vaihtoehto tehdä arporalla vetästä tämä oikasta nelivitoseksi. Että laittaisi nelivitosen tapiin, niin silloin tähän 50 sen kävisi suoraan tuo 45-50 liukulaakeri. Niin silloin näitä ei tarvitsisi tässä ollenkaan. Yksi vaihtoehto, että näistä pikkusen ottaisi tuosta päältä pois ja käyttäisi vain tässä ohjurina tavallaan nyt näitä holkkeja. Että se olisi pikkusen löysä, mutta se menisi sinne, niin saisi katsoa tuon linjan. Koska täällä yläpuolella nyt vähän oli mielessä, että jos me kuitenkin käyttäisin näitä, että tempassisi tuosta oikikohdasta poikki ja hitsaisi niin kuin noiden puomien jatkoksi ja sitten tekisi tuonne alapuolelle semmoisen lisäkolmion vähän niin kuin tuohon. Näissähän on valmiiksi on vähän niin kuin tämän tyylinen teräsholkki. Ne ei hirmu väljät oo. Pikkusen tuolle vedetylle akselille se on väliä. Niin sinällään nämä voisi kyllä käyttää, niin kuin jos nuo ottaisi pois. Niin nämä voisi kyllä laittaa tuohon. Tekisi vaan urat vielä tänne rasvareiteille ja reijän porras. Sitä en tiedä näistä niin kuin teräslaadusta mennä sanomaan. Niin kuin kovuuksissa, että mikä sinä nyt ensimmäisenä kuuluu, mutta sanottaanko, että tällä minun käytöllä se on kohtuu pientä tuo, niin kulukkaamista kuuluu. Mutta vaihtoehto olisi, että ottaisi nuo pois tuosta ja sitten tekisi yhdet tämmöiset vähän niin kuin väljät, semmoiset, mitkä menee tuohon niin kuin mukavasti ja käyttäisi sitten sitä samaa niin kuin ohjurina kuin näitä hitsaa. Eli kun näihin hitsaa, niin saisi sen saman akselin käytetty niin kuin ohjurina, niin se olisi ihan kätsä. Saisi hyvin lähelle jo sille. Varmaan pitää tehdä jättää nämä nyt tuonne niin kuin tämän mittaiseksi kun nämä on. Ja tehdä vielä toiset tämmöiset pikkuset niin kuin väljät. No niin, kokeillaan tästä ottaa ihan niin kuin semmoinen ohut siivu niin kuin sille, että se pari holokki sopi sitten sahattu. Katsotaan mitä tulee.
No niin, nyt on holokit. Holokit tehty. Mennään tosiaan tää umpijööti. No. Aika hyvä. Kokkellaan nyt tota. Saadaan nämä tonne kuormaan. Katsotaan tota, onnistuuko se. Miten kuvaaja suoriuttuu. Se meni sinne ja... Aika maukas on istuvuus, kun pakko sanoa. Joo, tuosta on tuo näkkää aika hyvin, kun se on siinä pieni pikkunen välystössä totta kai, mutta tota, jos niinku miettii, että alaosa ja yläosa on tuossa, niin on se keskikohtaisessa tuossa, niin puolisen sentti saisi nousta. Ja vähän myös niinku tuonne päin. Teistä se nyt vielä tuli onneksi mieleen, että pitäisi toinenkin puoli testata, että miten se ampui. Niin sekin ampui niinku alas vähän vielä enemmän, mutta tämä ampui niinku tuonne päin. Ja tämähän ampui vähän niinku tuonne. Sitä on vähän vaikeampi korjata kyllä. Jos ne olisi niin kuin molemmat vaikka sisäänpäin, niin sitä se olisi helppo niin kuin avata. Mutta tuota, molemmat on nyt ainakin niin kuin alaspäin tavallaan. Tuo, se on vähän tämmöisellä V-mallilla. Niin, tuosta ylhäältä jos aukasis ja vääntäisi niin kuin alaspäin noita. Sillä saisi sitä kiinni. Tämä toinen on kyllä haastava, tämä on vähän niin kuin ristimittain etäisimmästä tavalla. Tämä voi olla, kun se on tuota, tuoltakin paikattu jo. Ja sitten kun se on tuosta ollut ratki, niin tuon puolihan on ollut tavallaan niin kuin vähän elänyt. Joo, tässä tuota, työkalukiinnikkeen alatapit on vähän, tämä toinen tappi on vähän väljä. Väljä, niin minä sain tuon Arporan lainaan tai semmoisen itse tehyn version siitä lainaan kaverilta, niin tuota, olisi tarkoitus laittaa se tuohon paikalle ja avartaa vähän isommaksi nuo kiinnikkereijät. Eli tämän puolen tämä on väillä, tässä on 40 tota, tanko ja 40 tappi tässä niin kuin oli. Täällä on niinku semmonen pari milli jopa väliä niinku toisinpäin. Et on niinku väliä kyllä. Toinen puoli on aika jämäkkä, se ei tämä esimerkiksi mennä. Tälle poppalla voi niinku ilman lyömistä mennä tuonne. Niin nyt olisi tarkoitus laittaa se porasysteemi tuohon paikalleen. Hitsata ne laakerit tonne päihin kiinni, aukasta nuo reijät vähän isommaksi. Joo, siinä se nyt on niin kuin tota, kartiot paikallaan. Tässä on semmoinen probleema, kun ei ole yhtenäinen pitkä tanko. Ja tämä on nyt väljä tämä holokki, ei nyt ollut muuta
Mutta me nyt kokeilemme, että me laitan tuolta tuon pään nyt ekaa kiinni. Ja katson sitten, että laitanko tämän pään seuraavaksi. Ja sitten tähän keskelle laitan vielä yhden laakerin ja katson sen sitten tuolla mittakellolla, että se ei niinku heitä. Että saisi tuon niinku tiukattuun niin hyvin, että se saisi tuon laakerin niinku laitettuun keskelle. Jos ei onnistu, niin pitää sitten käydä semmoista tavaraa, mistä saapii sopivan reijän tehty, jos sen saisi sille. Sitten saattaa tuon tuohon. Tämä oli täysfiasko. Ei saa mitenkään suoraan. Mut pakko se oli yrittää, kun ei ollut muuta varastoa, niin tuossa iltahommina olisiko se onnistunut. Mutta nyt hommasin tämmöisen. Tämä on niinku varman näitä valmiita 3/5 sisäreijällä. Ja siihen laitoin vielä nuo, että kiristyy, niin nyt se on aika hyvä. Aika hyvä tuosta pyöritellä. Ja tässähän tämä terä tämmönen niinku sorvinterä lyhennetty vaan. Ja se tulee tuonne reikkään. Tonne. Ja kiristetään sitten ruuvilla tuohon. Ja sitä pitää niinku vähän kerrallaan aina kasvattaa reikkä ja säättää ylemmässä uudestaan. Tää näissä laakereissa liikkuu sitten vapaasti, mitä nyt kitka tietysti vähän aistaa, mutta liikkuu niin kuin vapaasti tälleen, niin sitä vaan sillä porakoneella tuossa syötetään varovasti. Se porakone laittaa seuraavaksi tuohon ja säättää terä ja lähteä kokeilemaan, miltä se maistuu. Tässä on niin kuin sähköinen tuo magneetti, niin se on koko ajan niin kuin oltava virrassa tai se magneetti lähtee pois pieltä. Ehkä pikkusen liian paljon kerralla ottaa, mutta kun se nyt on ihan minimiasennossa jo, niin ei siinä oikein vaihtoehtoja. Nyt on 2 reikkää jo, 2 kertaa läpi vedetty. Nyt olisi viimeinen tähän tuosta. Tämä on 3/5 akseli. Niin 3/5 akseli, niin jos haluttaa 4/5, niin akselin täältä lajasta teränpäähän pitää saada 40. Nyt on 3/4. Ja vähän liikkuu. 3/9/9/9. Voisi tuolla nyt tempasta läpi. Sitten olisi eka reikä kaerrettu.
Tämä aika hiasta on tälle, mutta kyllä tällä sopii tehtyä. No niin, eka reikä kairattu. Aika hyvin se menee tuosta hitsisaumasta vähän ahista, mutta muuten niin aika nopeasti sen sai kyllä syöttää. Ja pientä lastukin tuli. Siinä valmiin työkalu, niin siinähän tässä tangossa, niin onko se 5 sentin välein niin kuin nämä työkalureijät. Että saa sitten aina hakkea sen ja sitten isku riittää joka paikkaan. Ja kun itse tehty, niin tässä on valmiina jo on. Nämä nyt onneksi sattuu jo. Ja täällä tuokin sattuu onneksi, niin saapi tuon tehtyyn tuolla. Täällä ei ole, mutta pitää testata, että saisiko, kun tässä on tämä jatko, niin sen verran niin kuin työnnettyyn tätä tänne päin, että riittäisi saisi tuon. Ei tarvitsisi niin kuin tuota poranterä kiinnikettä irrottaa ja siirtää tänne päähän. Säästäisi aika paljon. Hyvin tämä toimii. Siitä se pitää nyt seuraava siirtää terä taas minimilleen tuohon ja lähteä vetämään. Reijät kairattuna nelivitoseksi, ainakin yritetty. Tuohon vaihoin jo uuden terän tuon reunan maassa, niin tuli ihan hyvää jälääki. Täälläkin ihan ok. Ja se aika lähellä se on mitä tässä niinku haettiin. Täällä päässä pikkusen meni isoksi. Se johtui tuosta jatkosta. Jatkosta varmasti, että tuolla päässä, kun se tämä laakeri oli tässä, niin tämä oli niin kuin tuettu, niin se oli niin kuin hyvin linjassa. Mutta sitten täällä oli se oli tuo jatko, varsinkin tätä reikkää tehdessä, kun joutui jatkoon vielä niin kuin ottamaan, että ne ei ollut ne akselit vastakkain. Niin siihen tuli pikkusen hyvin pieni epäkesko, vaikka sitä tuossa vähän yritin niin kuin ottaa huomioon, niin pikkusen pääsi isoksi. Eiköhän noilla pärjiä. Joo, pitää nyt nuorelläköjä pois nuo kaikki laakeripidikket ja tilata laakerit. Joo, tuossa tuli mieleen nyt, kun nuo reijät sai oikaistuun. Ja pitäisi käydä aisastoon nyt työstämään tuossa, että tajan käydä nuo hiekkapuoltamassa nyt nuo osat. Eli tuo osa ja tuo tanko. Sitten nämä ainakin jonkun matkaa tuonne, mitä tästä nyt tarvii vaan. Tuo tietysti. Sitten tämä. Tuohon hitsasin tuommoisen väliaikaisrauvan. Rauvan tuohon, että se pysyy niin kuin edes suurin piirtein kohdalla. Ja pitää nyt seuraavaksi tuosta nuo plasmalatemposta poikki. Turha noita on hiekka puhaltaa. Ja samaan näille kiinnikerauvoille, että tuosta poikki ja sitten tuolta poikki, että pelkkä tuo osa. Niin nämä rauvat ottaa tuosta kärriä kävä isällä ne hiekka puhaltamassa nyt viikonloppuna.
Siinä on rauvat kyyvissä. Että vielä sitten on kunnolla tuo kuorma, niin ei heilu. Ne pitäisi huomenna hiekka puhaltaa. Konekin lähti starttaksen jälkeen käynti. On vähän huono tuo akku. Mutta joo, me sidon nuo kiinni ja lähden aamulla isän loppusottamaan. Ja kato tästä siellä, kun puhallus alkaa. Pitkästä aikaa Volvolla. Tähän meillä oli tuolla hallityömaalla pari vuotta. Siellä on puomi. Kahdella kellä laittaa tuo lukko kiinni. Hydraulinen lukko, mutta siinä on tuota sähköinen venttili. Siinä tehdään muuta samalla vivulla. Pitää ottaa kamera hetkeksi pois. Taittoko, nyt meni linkki. Suoraan ulos ja sitten kääntyy. Tähän sitä on tottunut, että koneella tehdään kaikki. Ja nyt kun ei ole konetta itselle, niin sen takia se pitää tehdä. Siitäpä ne raavat siirtyy, pitää vaan keskittyä nyt tähän hommaan, niin laittaa kamera pois. No siinä on jo pari kappaletta. Tänään ensimmäisenä, jolla kaappimekanistin nää. Näkyykö siinä? Siinä on aika paljon tuommoista vanhaa rasvaa ja muuta. Niin turhaa hiekan kulutusta, jos ei noita puhista niin kuin käsin. Tässä nämä jolla suojataan nämä suojataan jolla, että ei vasta kunnistetut pinnat meni. Kompura on kyllä päällä. Missä se on tuo? Letko. Letku pihalle. No, valot sammuja. Sittenhän se oli tyhjennyshana kiinni. Kaikki hanat on kiinni. Noin.
No niin, nyt ollaan takaisin kotihallilla ja siinä on osat nyt hiekka puhallettuna. Kyllä siinä aika monta tuntia meni ja hiekkaa oli joka paikka täynnä. Parta oli aivan kauhea. Sai pestää useamman kerran, että lähti karheus pois. Siinä tuo koko naaman maski oli sen verran kulunut, ettei sitä nähnyt yhtä mitään, että pakko oli vetästä nyt ihan vaan suojalaseella, että jäi vähän naama suojaamatta. Just toin ulkkoa kärin, niin on vielä lunta päällä sulamatta, pitää nuo paineilmalla putsata nyt pois, ettei kerkki sulla tuohon ja ruostu. Nuo nyt vetäisin vaan tuohon asti, mihin ajattelin, että tarvii, jos me nuo käytän, niin en kokonaan nyt niitä puhaltanut, mutta muuten nämä on aika hyvät nyt. No niin, tässä on kokeilu menossa nyt, että saisi oikaistua tätä akselilinjaa. Tuo puoli on nyt se pahempi puoli, niin kuten näkyy, niin se on sentin niin kuin alhaalla. Tuo nyt on veetty taas auki tuon putken se keskikohta, minkä jo kerran paikka hittasin, kun se oli ratkennut. Ja mulla oli tämmönen putken taivutin, niin tämähän on tähän oikein hyvä. Oli jo laittamassa siihen, kunnes huomasin, että ei siihen mahu, kun tämä raata on niin kuin tielle. Mä nyt uhrasin sen, tai ei nyt mitään uhrannut, mutta vetäisin palan pois ja laittanut nyt lattaravan tuohon välille. Välille pitää sitten tuo leikattu pala hitsata takaisin, kunhan tämä homma on selvä. Mutta me epäilemme, että tässä pitäisi kyllä alkaa jo voima riittämään tuohon 12 tonnia. Ja katsotaan, miten käy. Vielä sillä rako kasvaa. Ja se taittaa sitä vähän taivutella. Tää siinä aika paljon kuitenkin sillä on tuo toinen palakki, mikä pitää, ja sitten nämä. Ei se ihan niin vaan ole taivutettu. Ei kestä enää tuon puolen tuo raata. Otetaan uusi yritys. Nyt on alapuolella tuolla latta koko matkalla. Ja tuossa on vähän leveämmällä ja se on myös tuossa. Pitää tuon paketin nyt näin päin kiinni. Tässä nyt ei näy sitä, mutta avasin myös tämän leikkasin nyt ympäriinsä. Siellä on sisällä niin kuin ainakin 10 milliä jopa paksumpi lattarauta pystyssä tässä keskellä. Niin kun mä nyt aluksi kuvittelin, että tämä, kun siinä oli se ratkema, että tämä on niin kuin vääntynyt, mutta alan vähän eppäilemään, että se olisi se lattarauta siellä vääntynyt ja revennyt tuolle. Että tämä on varmaan kyllä jo valmistuksessa ollut pikkusen heittone se. No mistä sitä tietää? Voisi olla, että se on vääntynyt ajan kanssa, mutta ei ihan pienellä voimalla vännyt kyllä takaisin. Niin nyt on vahvistettu tätä putken taivutinta, heikennetty taas tuota. Niin katsotte, jos sitä nyt saisi edes niin kuin lähelle ja vetästä tuolta saapin, niin vetästä sitten joku täppä siihen, että se sitten kestäisikin siinä tavalla. Katsotaan, mitä se nyt on. Mitä se liikkuu? Ollaan jo niin kuin aika lähellä. Aika lähellä jo ollaan. Saan nähdä, miten paljon se nyt pallauttuu, kun sen tuossa laskee pois.
No se jonkun verran jäi, ehkä. Onko se tuossa? Ei se pitänyt. Ei se jaksa pittyttää sitä. On tainnut pakahtaa tää alapuolen sauma jo halaki. Tuolta päin kun tapin työttää, niin se kyllä just tuohon niin kuin menee. Ei mene kovin pitkälle, kun se on tämä sen verran kallella tämä puoli, mutta luotetaan siihen, että ne tapit on sen verran väljät ja tämän kairassa meillä tuli kympi isoksi, se sattui just tuonne puolelle, missä on tuo vähän vinossa, niin jospa se pelastaa tilannetta. Joo, toivottavasti ei tuo puhalle hirveästi häirihe ääntä. Tuosta otin nuo vanhat holokit pois, nyt on nämä uudet sovitiholokit tässä paikalla. Nyt pitäisi ottaa mitat tuolta ja siirtää ne tähän, leikata nämä nytten kohdalleen. Nyt tulee tuo keskeltä keskelle 1660 ja 70 on tämä halakas, niin sen mittasin nyt sieltä tavallaan tältä päästä, paljon se pitää olla. Eli tuossa on katkaisu. Ja tässä on vielä pikkusen eri pintaset, niin pitää olla kumpi tulee kummalle puolelle. Ja tää on ollut tällä puolella ensin, niin nyt pidetään tavallaan niin kuin puolet samana ja yläpuoli samana. Tää on pikkusen epäkesko tämä holokki. Niin sillä tavalla se pysyy niin kuin alkuperäisessäkin. Mut pitää nyt ottaa tuossa seuraavaksi tuo kulma ja siirtää se tähän. Piirtää tuohon se. Sen verran kallista on tuo sähkö nyt, että piti laittaa tuo löpöpuhallin puhaltamaan vähän. Mulla on tämmönen digitaalinen kulmamitta, niin mä ajattelin tällä nyt kokeilla tämän mitään ottaa tuota. Ja ei ole ihan suorat leikkaukset, niin pitää vähän katsoa sille niinku, että se nyt istuisi kumminkin siihen. Mä leikkaan tuon toisen tuossa ja vähän hialla rälläkällä noita saumoja ja katsotaan sitten miten se siihen alkaa asemoitumaan kohdalla. Joo, siinähän nyt on niinku, laitoin tuosta moottorinosturista nyt liinalla ton akselin, että siinä on vähän niinku se ohjurina ja magneetit molemmissa päissä sitten. Se on saanut olla 10 senttiä pitempi tuo akseli, vaan metrin otin silloin, että on vähän tuommoinen. Vähän niin kuin jostakin nurkasta saisi täpätä kiinni. Kiinni se nyt heiluu niin paljon kuin vähän yrittää säättää kohdalla, niin joka paikasta. Että tälleen saa aika hyvin nämä molemmat puolet kohdalle. Ensin oli siis tuossa niin kuin molemmissa se, kun hain tuon linjan aika lähelle. Ja sitten kun se ei mennä, niin ensin teen tuon puolen. Sille, että laitoin sen vaan tuonne ja tähän huulille, niin sen näkee sitten, mihin päin sen niin kuin vettää, että kannittaako se tänne päin. Niin tuolta sitten varovasti noita hitsitäppiä irti ja väänsi sen niin kuin kohdalle, että se on ja uudet täpit. Ja se puoli on osunut aika hyvin, mutta tämän puolen, kuten huomaatte, niin se on pikkusen tuonne vasemmalle. Korko on itse asiassa aika hyvä. Ei niinku mut pikkusen on niinku sivusuunnassa. Tää itse asiassa on niinku vasten, niin ehkä otan nyt jätän tuon kiinni, koska tää on niinku vasten.
ja tämän ylätäpän aukaisen, niin se pääsee kääntymään tuonne päin. Silloin sen niin kuin linja paranee ja uusi täppä tuohon. Ja sitten on aika hyvin linjattu kyllä. Varmasti riittää laakerissa väljys sitten, että toimii tämä pää ainakin hyvin. Joo, nyt se pyörii aika mukavasti. Ja varmaan irtovakin vielä. Joo. Aina se vähän vetelee sitä, kun nuo hitsaa saumat loppu, niin saattaa vielä vähän ellä, mutta on se sen verran, mutta on se nyt niin lähelle säädetty tälleen kuin pystyy. Mutta joo, eiköhän tässä tälle videolle ollut ihan tarpeeksi tässä materiaali. Seuraavalla videolla luultavasti jatkuu aisojen teko. Tää tehdä tuonne alapuolelle tuo kiinnike tuolle nostosylinterille. Kuormien runkkoon, tuohon eturunkkoon tehdään nuo kuormien sovitteet. Siinä sitä hommaa varmasti riittänyt. Mutta nyt on mukava kyllä työstä, kun on puhtaat osat, niin on helppo leikata ja hitsata. Ei tarvii heti olla tuota joka paikasta maalia hinkkamassa. Eikä ole ruostetta. Mutta tästä se taas jatkuu sitten ensi kerralla. Ei kun moro.